Appiksia on saatavilla kolmelle eri alustalle, nurmelle, tekonurmelle ja hiekalle. Malleja, mitä eri alustoille käytetään, on merkintöinä englanninkielestä. Nurmelle tarkoitettava nappi on FG, jonka tunnistat siitä, että napit ovat selkeästikin kapeampia ja hitusen pidempiä kuin muut. AG, joka on tekonurmelle, taas kerran lyhyempi nappi ja napin tunnistat AG-napiksi, koska se on ontto. Ja MG-kenkä, eli multi-ground, on kaikkien näiden yhdistelmä, jossa napit on hitusen lyhyempiä ja leveämpiä, ja sijoittelu on näiden kahden mallin välistä. Eli valitse kenkä alustan perusteella, jolla useimmiten harjoittelet tai pelaat. Ensimmäiset kerrat voi käydä kyllä kokeilemassa ihan vaan lenkkarilla, mutta kun harrastuksesta innostuu, niin kannattaa ehdottomasti ostaa nappikset. Ominaisuuksia kannattaa satsata sen jälkeen, kun treenaamisesta tulee niin sanotusti ihan vakavaa, eli siitä harrastetaan 3-4 kertaa viikossa ja jolloin niitä ominaisuuksia oikeasti tarvitaan. Materiaalit eroavat toisistaan oikeastaan ääripäittäin. On olemassa nahkaisia kenkiä ja on olemassa synteettisiä, eli toisin sanoen muovisia kenkiä. Nahkahan totta kai istuu paremmin ja muotoutuu käyttäjän jalkaan, joka taas takaa paremman tuntuman pelatessa ja mukavuuden, kun sitten taas synteettinen kenkä ei juurikaan muotoudu eikä anna esimerkiksi milliäkään periksi pituudessa. Kokoa valittaessa kannattaa ottaa huomioon jokaisen kenkämallin erilainen istuvuus jalkaan. Esimerkiksi on malleja, jotka on kapeampia kuin toiset, on malleja, jotka on korkeampia kuin toiset, on malleja, jotka on kärjeltään eri muotoisia kuin toiset. Kaikkia sovittamalla niin varmasti löytää oikean mallin itselleen. Kenkiin ei suositella otettavaksi hirveästi kasvuvaraa. Pelituntuma ja pallotuntuma kärsii saman tien, kun kengät on liian pitkät tai liian leveät. Mutta jos kasvuvaraa havitellaan, niin suosittelen otettavaksi sitä puolisen senttiä.